Sä katsot Viini-TVtä, maailman janoista viinimediaa, ja tällä hetkellä meillä on kiva vieras täällä. Voitko kertoa kaikille janoisille Viini-TV-faneille, kuka sä oot ja mitä sä tällä hetkellä teet? Hei, Otso, yhtiö Lucid Driving, ja levy tulee ulos. Onko se 25. päivä, että mä mietin, onko tää tullut silloin jo ulos vai ei, mutta levy tulee näillä main ulos. Eli teillä on tämmönen bändi kuin Lucy Was Driving, joka on käsittääkseni rockia, vai onko siinä joku tietty alagenre? Ei ole, se on rockia. Teillä tulee levy, tää on teidän debyyttialbumi, mutta te olette vissiin tehnyt musiikki vähän kauemman aikaa. Haluatko kertoa vähän, että miten teillä lähti tää brokkis liikkeelle? No mitäs se nyt sanasta? Mä olin ikään kuin kakkoskierroksen, eli tämä on toinen semmoinen vakava bändi, mitä on ollut. Ja vuodesta 2004 asti on tätä väännetty. Joo. Ja miten on nyt yleensä menee, että kavereiden kesken soitellaan ja sitten alkaa hommat mennä kasaan ja miettää, että mitä pitäisi tehdä ja bla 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 ja niin edelleen. Tämä levynteko on aika pitkältä tehty jo. Niin kautta otettu? Kolme vuotta sitten aloitettiin. Vaan kolme vuotta. Kyllä joo, sitten yleensä tässä on tapana valehdella. Eli Viini-TV:lläkin on toivoa päästä. Yleensä tässä kohtaa on tapana valehdella, että ikään kuin tämä on kypsytelty pitkään, mutta kyllä se on tosiasia se, että se että sen saa valmiiksi ulos tuonne maailmalle, niin se oli vissiin nykyään se viiniskene on, viiniskenekin nykyään, mutta musaskene on vissiin nykyään aika hankala, että se levyn tekeminen ja no ei ne ainakaan niinku näitä bändejä, ei ne tule enää niinku himasta hakemaan, jos näin voi sanoa, että haluaisi tehdä levyn, että tässä on pino rahaa. Kyllä se on aika paljon niinku tämmöistä do-it-yourself-osastoa saanut harrastaa. Mutta ette ajatellut lähteä niinku YouTube-julkisuuden kautta hakemaan tämmöistä? Mä ajattelin, että Viini-TV-julkisuuteen, katsotaan siitä. Se on the next best thing. Pakko huhuu, että musiikin lisäksi sulla pysyy kirja aika hyvin kädessä, että sä kulmaat viittavaille doktor. No joo, viittavaille. Tämä on viittavaille ollut viimeisen vuoden varmaan, että jossain vaiheessa pitäisi vaan valmistuakin. Että eli siis missä laissa susta sitten ehkä tulee joku päivä? Fysiikan tohtori, eli materiaalitutkimusta ja mitäs se nyt lyhyesti sanoisi tämmöisten tutkin tämmöistä tiettyjen epäpuhtausalkuaineiden seostumista yhdestä puolijohteessa. Rehtorin nimissä kyllä mä sen mun väitöskirjan kanssa vaiheessa. Yhtäkkiä mä tunnen itseni hirveän tyhmäksi tässä, mikä itse tapahtuu aika usein, kun Arto istuu täällä mun kanssa. Mutta musiikin lisäksi kuulemma myös nautit viinistä ja löytyy viinikaappiin. Miten sun suhde viiniin on? Mä olisin, että mulla on aika mutkata suhde viiniin, että jossain kohtaa oli vähän semmoista intoa, että mä rupesin vähän niin kuin näitä maistelemaan ja tämmöistä, mutta nyt mä oon todennut, että ei semmoisen energiaa eikä intoa, eli minä vaan juon viiniä ja nautin siitä. Mutta se on yleensä hyvä lähtökohta sekin. Joo, ja se jotenkin niin kuin silleen sitten toimii, että siinä jäi jotain tuonne makunystelyihin ja muuta, mutta mä annan sen hyvin, hyvin kevyesti sen asian. No mutta onko sun sitten jotain tiettyä niin kuin alueita, tyylejä, onko se niin kuin kulttuva? Mä vaihtelen, kyllä mä punaviiniä enemmän juon ja jotenkin tuntuu, että perinteisesti ehkä tämmöiset tuhdimmat grilliviinit, niin on aina semmoinen kiva juttu. Että niin, aivan. Eli yleensä se kai menee vähän silleen, että sieltä päästä aloitetaan sitten siltään näihin niin sanottiin hienompiin viineihin. Mutta kyllä aivan. Ehkä Italiassa viihtynyt eniten nyt viime aikoina. Italiassa viihtynyt? Osaatko sä sanoa yhtään favorite? Mutta tekisi mieli sanoa se Amarone, mutta se on pikkasen mun jäänyt vähän silleen niin kuin liian niin kuin semmoiseksi, tietsä. Liian, se on liian itsestäänselvä se. Ai se on mennyt soimaan pidemmän aikaa. No mutta Amarone on mun mielestä ihan hyvä valita. Mulla on pari viiniä tässä, nopeasti valkkasin. Mä ajattelin, että me voitaisiin lähteä tällä liikenteelle. Elikkä mä en edes yritä lausua tota oikein. Mönchenriederen. Zweigelt Classic Itävallasta. Suhteellisen iso tuottaja. Zweigelt on tosiaan rypälylaike, joka tällä hetkellä ei nauti mitenkään erikoista mainetta viinimaailmassa. Mä ajattelin, että vois kokeilla, että meneekö tää yhtään. Joten ihan vapaaseen tahti, tästä saa maistella, ei tarvitse stressaa, saa juoda ihan ykkösen. Mielelläni, kiitos. Sähän et ole autolla, kovasti kehut ainakin. Joo, se on vähän perätteellinen kysymys, että ei viitti lähteä sitten. Joo, tästä kun jatketaan kuvasta. Tätä itse asiassa on niin kuin tapahtunut Viini-TV:n historiassa aiemmin, että vieraat ei tule koskaan autolla. Ne jotenkin jostain syystä on saanut sen kuvan, että me oikeasti myös joskus nautitaankin viiniä täällä. Mitäs tunteet tämä herättää? Ihan positiivisia muuta keksit tähän. Mutta niitä onko tämä sellainen tyyli, mitä sä saattaisit? Kyllä, mä olin tietysti nyt vaivaisella tietoudella, mutta jotenkin tuntuu, että ei ekana tule Itävalta mieleen tästä. Tulisi sellainen kylmä, karu maa ja tämmöistä niin kuin mielessä. Tässä on näin semmoista aika... Joo, siis se, niin kuin... Zweigelt on sinänsä hauska. Mä voisin grillata tämän kanssa. Ehdottomasti, ja siis mun läppähän on siinä, että nyt punaviinit ylipäätänsä Itävallassa on niin kuin nousussa ja ihmiset puhuu niistä aina. Kaikki tietävät, että sieltä on hyvin valkkareita ja makeita viinejä.
Mutta nyt punaviinit on tulossa aika mukava vahtia. Zweigelt on kasvanut laike, mikä mä veikkaan, että parin vuoden sisällä niin pikkasen nostaa profiiliaan. Ja siinä on semmoinen mukava, se on täyteläisempi kuin esimerkiksi Blaufränkisch, joka on aika semmoinen niin linjakas. Mutta siinä löytyy myös semmoinen mukava hapokkuus, mikä myös mun mielestä tekisi siitä aika hyvän ruokaviinin aina. Toi itse asiassa varmaan Arto kuikuilee tuolla toiset puolella. Toi asia, mitä mä varmaan sanon joka toisessa, että hapokkuus, se varmaan tekee tästä hyvän ruokaviinin. Mä voisin rupea teettää teepaita. Mä oon just sanomassa, että tää voisi olla kova juttu teepaista. Viinitvn teepaita. Pistäkää kommentti alapuolella, jos saa ostaa sitten näitä tyhmiä letkautuksia, mitä me täällä heitetään. Mutta tosiaan meillä on tapana antaa peukkoja näille viineille ylös, sivulle, alas. Ja nykyään Sins Raakeliäkin myös tämmöiset välimaastotkin on ihan samasta. Mä sitten ajattelin, että jos mä muistan oikein, ne aloittanut ihan ylös ja alas. Nyt siinä on tullut välimuotoja. Ja joo. Helpottaa tämmönen. Se on jännä. Se on evoluutio tapahtunut viinitvn sisällä, vaikka ei uskoisi. Mä lupaan pysyä tässä kolmivaiheisessa arvosteluasteikossa, joka mä annan tämän peukun ylös. Peukun, okei. Okay. Nyt jos kerta saa lähteä keikolle tähän sivuun, mutta kun mäkin sanoin, että hintaluokassa tämä muistaakseni poistuu kympillä alkosta, että jos miettii hintaa, niin tämä saattaisi olla aika hauska setti. No mutta siirrytään eteenpäin, saat juoda sen loppuun tai sitten heittää tuohon. Mä oon autolla vielä, mun pitäisi tänään tehdä jotain hommiakin. Tämä on kamala tahti teillä tässä. Alright. Sitten siirrytään Italiaan, tämmöinen kuin Sannium Cantina Santica. Ja rypäläläkkä on Montepulciano Abruzzon alueelta. Ilmeisesti vaikeasti lausuttelen nimen perusteella valinnon. On, on. Siis se on vähän niin kuin Saksassa, että mitä pidempi nimi sitä, niin tota parempaa se viini yleensä on. Mutta tota, viinin lisäksi mulla kiinnostaa varmaan vikkelimmät ja fiksuimmat katsojat. Sieltä on ehkä huomannut joko tekstistä tai sitten ihan vaan yhdennäköisyydestä, että sulla taitaa olla sukua täällä ViiniTVn organisaation sisällä. Kyllä, johonkinlainen tämmöinen nepotistinen ote tässä on olemassa niin sanotusti. Että... Eli tota, sähän oot Arton isoveli käsittääkseni. Näin on joo, että meillä on sen verran vähän ikäero, että monet ehkä vähän sekoittaa, että kumpi on vanhempi, että tässä vaiheessa en ole juoda. Sulla on ainakin hienompi tukka kuin Artolla. Artolla on tuollainen naurettava hapsu. Ei, come on! Okei, Arto tukasten enempää. Okei, katsotaan tätä viiniä. Mut samalla kun haistaa tätä viiniä, niin mä halusin ihan vain katsojan riemuksia, omaksi riemuksen. Jos sulla jotain paljastuksia Arton pimeästä menneisyydestä, minkälainen Arto oli lapsena? Nyt mennään niin kuin off limitsille, mitenkään musiikki. Mä katsoa tuota, mitä mä sanon. Kyllä mä muistan, että kun otin pieniä, niin se oli kova huutamaan, että oli aina suu auki ja kauhean metakka. Yleensä jotain sattuu. Onko se aina ollut yhtä näsäviisas? Ei, mä luulen, että mä olin paljon kamalempi. Tota. Oikeasti, joo, onko mahdollista? Mä ajattelin vähän rauhtuna, nyt se on sitten tapas. Mutta onko se totta tämä tarina, että se tippi pienenä kilju ämpäriin? Näytetään sen toistaiseksi salaisuudesta, ja kenen kilju se oli. Ja kuka se sitten joo. Okei, no mutta haistellaan tätä viiniä. Tämä on tosiaan aavistuksen verran kylmempi kuin äsken. Mä olin sanonut, että perustetaan hyvin temperoitu. Mutta hei, heitä läppää, että mitä tästä tulee mieleen. Se on tietysti ekana nyt tämä, että kun ei mitään haista, kun jää kylmää, mutta kyllä aukinen. Mä olisin voinut tarjoa sen jäitten kanssa, jos mä harkitsin sitä vähän aikaa. Sana vapaa. Kylmää, okei. Okay. Mä en pääse sen yli tästä. Okei, nyt täytyy myöntää ihan niin kuin oman vikaan, menin pistää unohin kaappiin. Tämä on ehkä, mä en tiedä näkyykö se huurusuus sinne, mutta tämä on tosiaan jääkylmä, siitä ei saa mitään irti. Mutta olen maistanut tätä aikaisemmin, ja tämä on tosiaan tuommoinen aika keskivertoveto tuolta jostain Italian konnuilta, ja ei mitenkään erikoinen, mutta tota, olisi ollut kiva tulla sun mielipide, mutta mä mokasin tämän. Kyllä tästä löytyy varmaan, että jotenkin tämä äskeisen verrattuna tuntuu ehkä vähän kuivempi. Joo, siis tästä Zweigeltista niin, ihan varmasti on tietty semmoista hedelmää, kypsempää hedelmää kuin tässä. Se oli ehkä semmoinen ainoa, mitä mä tästä toivon. Tämä on älykästi sanottu. Mutta hei, nyt voitaisiin loppuyhteen vetona sanoa, että tulee levy tosiaan 25. päivä. Joo. Nyt jos siellä on joku ihminen, joka haluaisi löytää levyt, mistä sitä sitten saa? No varmin tapa on varmaan tietysti mennä katsomaan www.lusivusdriving.com. Pistää linkki alapuolella. Joo, ja siellä on varmaan kyllä tietoa näistä jälleenmyynneistä, että haluatko tuosta iTunesista vai muuta, mutta kyllä tietysti ihan kaupoista löytyy. Vaikea tietysti sanoa, että minkä anttila hyllystä ja minkä anttila hyllystä ei löydy, mutta niin on valtakunnallisessa jakelussa, jos näin voi sanoa. Miten odotatteko tätä bänderielämää?
Me ollaan nyt Artokaa ooteltu, että nämä bändit rupes kerääntyä tuonne oven taakse, mutta ei ole vielä tapahtunut. Joku joskus sanoi mulle että se alalla pidempään olleen, että se, niin kuin, että se, että sä opet kitaraa, niin sillä saa naisia, ettei siihen mihinkään muu, kun se tulee kuuluisa. Nyt jos se ei vieläkään ole sitten, niin mä en ilolle olevat tätä jatkoa. Joo, all right. Hei, no, mutta hei, kiitos paljon, että tulit käymään täällä. Ja me jatketaan viinin juomista ja käykää tosiaan tsekkaa tuon linkki alapuolelle ja kuuntelemassa Lucy Was Driving. Ei muuta kuin ensi kertaa, morjes.